katselette yhteiskuviin suosikki snookerjumalanne, niin te aika tehokkaasti jarrutatte illan tapahtumien aikataulun mukaista etenemistä. Joten sovitaan niin, että vain nopeimmat elävät, ja jos te huomaatte olevanne 4. tai 5. kaverikuvan jonossa, niin myöntäkää tappionne ja jääkää väijymään seuraavaa tilaisuutta. Koska nämä pelaajat ei tietenkään halua olla tylyjä, mutta meidän järjestäjienkään ei tekisi mieli, mutta välillä on pakko. Joten toivon, että ymmärrätte, rakkaat ihmiset. Ja jatketaan tästä eteenpäin, ja hyvät naiset ja herrat, vielä kerran järkäämästä apuun myös tuomarillemme Marcel Eckhardt. Ja toivottakaa nyt sitten välierät tuomaroimaan oma miehemme Sami kapteeni Erkkilä. Ensimmäisessä välieräottelussa kohtaavat hyvät naiset ja herrat Mark Williams ja Ali Carter. Illan ensimmäisen semifinaalin tuomaroi Suomen Sami Erkkilä. Ja ensimmäisessä semifinaalissa vastakkain Walesin Williams ja Englannin Carter. Williams tulee Walesista ja Carter tulee Chelmsfordista, Essexistä. Tiukkaa on. Carter on parempi, jos sillä nyt hirveästi merkitystä on, ja hän haluaa Williamsin aloittaa. Eli kumpi etenee shootout-finaaliin, super shootout-finaaliin? Mark Williams, häntähän oli haastateltu, taisi olla vielä tämän päivän Ilta-Sanomassa, ja hän oli todella kauniisti puhunut Suomesta ja myöskin suomalaisista, mutta ennen kaikkea Suomesta. Ja hän on viihtynyt täällä useampaakin otteeseen. Kävi vuosi sitten pelaamassa näytösotteluja. Oltiin tuolla Oulussa, taidettiin käydä Tampereella ja missä se vielä oli Valtikka? Missä se Valtikka nyt sitten? Niin, Valkeakoskella Valtikassakin pelasi tuossa. Onko siitä nyt sitten vuosi vai puolitoista aikaa ja on tykästynyt kovasti Suomeen. Ja saatoin ymmärtää väärin, mutta ilmeisesti hän on tulossa kesäkuun alkupuolella Suomeen seuraavan kerran. En tiedä, onko se miten vakava pelimatka vai onko kyse lomailusta vai mistä lie. Carter yrittää ensin. Carterilla on ollut, siitä nyt on onneksi mennyt aikaa. Tämän hetken tiedon mukaan on täysin terve mies, mutta hänellä oli 10 vuotta sitten. Oli pahojakin terveydellisiä vaikeuksia. En muista mikä ihmeen syöpä hänellä nyt olikaan. Ja sen lisäksi hänellä on aika paha Crohnin tauti ollut, mutta sekin on käsittääkseni nyt hallussa. Että harmeja on ollut. Hieno ura hänellä on joka tapauksessa. Aika usein puhutaan noista, vaikka hänellä on noita ranking-voittojakin ihan mukava kourallinen, niin aika usein kuitenkin puhutaan siitä, kuinka hän on 2 edennyt finaaliin, jotka hävisi molemmilla kerroilla O'Sullivanille. Ja sitten usein aina muistetaan mainita nuo hänen 2 Masters-finaalia. Onhan se kieltämättä letkeä pussitus, mutta entä sitten? Siinä oli selvä lyönti, missä Williams ei hakenut kuin 7 pistettä. Tuossa hän ei missään nimessä pelannut minkään näköistä päällevetoa.
Hyvä valkoinen. Ei tosin ollut vaikea lyöntikään. Nyt on vedettävä vähän riskillä, koska nyt hajoavat pallot kunnolla. Ja valkoinen on saatava samaan tyyliin niin kuin Carter ballin viereen. Ja nyt tulee onnistuminen. Ja nyt on jännä tilanne. Mitä tekee Carter? Yrittääkö vieläkin palauttaa? Ei. Nyt tulee täysverinen hyökkäys. Ja nyt tämän on onnistuttava. Do or die. Seuraavana nimittäin yrittää Wales Williams. Ja tämä on kyllä kelpo paikka. Tämä on todella kelpo paikka. Liitu tippui, mutta joku katsoja siellä häntä jeesaa. Vaadiko turvamies ehtinyt nähdä? 6. Ja mainittakoon, että molemmat pelaavat suomalaisella liidulla, Taumin liidulla. Ja Taum on myöskin täällä nimisponsori. Aika mielenkiintoinen tilanne, mutta siinä joo, ei mitään, se suorempi pallo on auki, näkyy. 15. Carterin ei olisi ollut pakko ottaa sitä riskiä. Hän olisi voinut vielä yrittää alakierteellä pelata valkoisen takaisin mustaan päätyyn sitä lähimmästä punaisesta. Valkoinen oli kuitenkin sen noin 10 senttiä päädystä irti ja semmoinen alakierrelyönti oli siinä mahdollinen. Carter halusi ottaa riskin ja nyt kärsii seuraamusta. 26. Williams johdossa. 27. Tämä suuntausturnaushan etenee jollain tavalla nopeasti tässä loppuvaiheessa. Ja muutoinkin alussahan otteluiden väliset tauot, ne vähän venyivät ja on niin kuin tosi ripeästi. Eihän tämmöinen pöytä mene, ei siellä varsinkin kaikki käyttävät täällä, paitsi Trump käyttävät Taumin liitua, niin eihän tuohon paljon tule liitupölyä, mitä edes putsatakaan pöydältä. Oikeastaan ollenkaan. 41. Kyllä se vaan MM-hopeamitalisti taitaa aika kova kundi olla tässäkin shootout-muodossa. Nimittäin niin sitä eroa vaan alkaa tulla. 46. Ja kun Willow Carterin harmiksi vielä putsaa pöydältä, pussuttaa ne kaikki helpoimmat pallot. Eikä siellä ole enää kuin 3 punaista jäljellä. Minä en ikinä usko kyllä, että Williams tekisi jonkun hölmön virheliikkeen. Okei, tämä ei onnistu, hän yrittää osua tuohon punaiseen. Mutta mikä on esimerkiksi nyt ratkaisu? Hyökkääkö hän edelleen? No, eihän voi olla, eihän kehtaa olla hyökkäämättä, kun ei tässä ole. Silloin kun on ollut vähänkin mahdollista hyökätä, niin molemmat ovat aina hyökänneet. Sehän se on se pelihenki ollut. Kyllä meillä oli tuo hetki sitten tilanne vähän semmoinen kyseenalainen, kannattiko siinä ottaa se riski, mutta näköjään kannatti. Ja jälleen ollaan tultu, täällä on nähty yli 50 breikki. 55. Näitähän on aika kivasti nähty tässä illan edetyssä. Vedän noin hatusta, mutta ehkä 6 kappaletta ja paras on yhä Chang Andan 111. Mutta Chang Andahan ei nyt sitten semifinaalivaiheeseen selviytynyt. Olikohan se Chang Andan se 111? Olihan se. Ja Changhan hävisi sitten seuraavaan otteluunsa Carterin. 51. Joku lailla mukavasti tuo valkoinen viti tottelee Williamsia. 68. Valitettavasti pallot eivät riitä tässä tapauksessa 100. Aika kyllä riittäisi.
suurin piirtein. 75. Maalit pois. Juuri näin. Maalit pois pallosta. Ja sopivasti tulee osumaan pinkkiin. Kivasti sinne 80. sekin jää kulman eteen. 86. No siinä se 93 pistettä. Kalpea pysyy vielä pöydällä. Eli komea 93 breikki tuoreelta MM-hopeamitalistilta. Se on päivä toiseksi iso breikki Zhang Handan jälkeen. Hyvät naiset ja herrat, Mark Williams ja Ali Carter Williams on varmistanut tiensä yläkaaviosta. Ja nyt sitten ei kauaa mene, kun tulevat nuo alakaavion herrat semifinaalissa. Seuraavassa ottelussa Katsotaan, kuka arvon sitten snooker Williamsin vastustaja tulee olemaan kohtaavat finaalissa, joka alkaa muuten noin 15 minuutin päästä. hyvät naiset ja herrat Sean Murphy ja Mark Allen. Mark Allenin johdolla tullaan areenalle. Mark Allen ja Sean Murphy. Ja ne olivat ainakin vielä joitakin vuosia sitten oikeinkin hyviä kavereita, mutta joku haastattelu, mitä vähän ihmettelin. Allen missään nimessä hän ei todellakaan puhunut mitään, että heistä olisi mitään vihamiehiä tullut, mutta hän jotenkin vähän passasi, että molemmat ovat menneet elämässään vähän eri ratoja eteenpäin tässä viime vuosina, ikään kuin he olisivat vähän ystävyksinä etääntynyt toisistaan, mutta Murphy kyllä on puhunut sitten vähän toiseen malliin. Hyvä fiilinki Kulttuuritalon areenalla, kun alkamassa on jälkimmäinen semifinaali. Ilmeisesti molemmat kuudet tykkäävät ainakin tuosta menosta ja aika mieluisaa musiikkiakin tuntuu olevan molemmilla. Have a good match. Murphyhän on muuten sitten älyttömän hyvä. Musiikista tuli mieleen pianisti. Hän on ihan oikeasti todella hyvä pianisti. Mark Allen ja Murphy teikkaavat. Allen ottaa voiton. Mark Allen wins the leg. Kumpi aloittaa? Sean Murphy to break. Allen haluaa, että Murphy aloittaa. Ja nyt 10 minuutin aikana tiedetään, kumpi kohtaa Walesin Williamsin finaalissa. Täällä on varmasti porukkaa paljonkin paikan päälle, jotka ovat tulossa myöskin sitten lauantaina tai viimeistään sunnuntaina seuraamaan sitten semifinaaleja ja finaaleja. Vakuutan, että tunnelma, en todellakaan sano, että se on huonompi, mutta se on ihan toisenlainen täällä lauantaina ja sunnuntaina. Onneksi ainakin musta näkyy, en tiedä keltaisesta, mutta hänen on pakko johonkin väripalloon osua. Tiedä, oikein sanoa, kaipa tuo yritys oli, tai sitten ei ollut. Tuossa sen verran jossain vaiheessa meidän hieno illan isäntämme MC Jone Nikula varmaan ihan hyvästä syystäkin vähän toppuuttelu yleisöä, ettei nyt ihan hulluja huudella. Ja se on vähän semmoinen ristiriitainen juttu, koska täällä pitää huutaa, täällä saa huutaa, mutta ei nyt mitä tahansa törkeyksiä tietenkään. En kyllä kuullut, että siellä nyt kukaan nyt ihan mahdottomia
olisi suustaan päästänyt, mutta tämähän on fantastinen ilmapiiri ollut läpi koko illan Kultsalla. Mutta kyllähän sen näki jo tuossa edellisessäkin ottelussa ja sen näkee tälläkin hetkellä. Jokainen, ketä katsoo lähikuvia, näkee nytkin naamataulu Allenilta, niin kyllähän yrittää ihan 100 lasissa. Ei tää ole mitään leikkiä enää, vaikka vaan shootouttia seurataan. 6. Thirteen. 14. Hoija. 14. Ei kyllä tyypillistä Allenia tuo. Siinä on iskun paikka nyt Murphylle. One. Brown ball. Ei, Five. no. Jääkö takamaski? No jonkun verran joo, mutta eipä tuo haittaa. Vaikeuksia on ja pahoja. Jos tosta mennään vielä pussittaa, niin johan on. Touching ball. Kuulinko oikein touching ball? No se tietysti helpottaa Murphyn toimia. Aika pahasti luja, hän yrittää snookeria vihreän taakse. Hyvä vauhti. Mainion mittaan valkoinen. Erittäin hyvin kulkee valkoinen, mutta tuleeko sieltä se ei-toivottu osuma? No ei kauhean paha. 10 seconds shot clock now in operation. Aika vähissä olleet pisteet nyt tällä parilla. 2 pisteen johto Allenilla. Koska hän on vasuri. Sen takia tämä ei olekaan ihan helppo. Hyvä pussitus, mutta se oli niin vaikea tuo itse pussitusosuus. Ja sitten joutui niin paljon kurottelemaan, että ei siinä paljon kierteitä lyöty. Sitten tulee kolari. 8. Ei safetaa, vai safetaako? No, siellä on pinkki ihan ok, musta ok pöydällä. Ja nyt taitaa olla pakko hyökätä. Nyt on jännät paikat. On tässä yli 3,5 minuuttia, mutta tuolta ei kyllä palautusta ihan niin vaan enää pelata. Ei sieltä palautusta pelata ja sen takia hän pelaa liimat tonne mustaan päätyyn. Joo, voitosta pelataan. Nyt pelataan ihan oikeasti voitosta, mutta nyt tässä tulee kyllä, tässä voi tulla ongelmia nyt Murphylle, nimittäin hän yritti piilottaa tuota aloituspuoliskon laidan sivun punaista. Siitä on liian helppoa Allenin pelata safety.
3 minuuttia jäljellä. Ja huippulyönti. Miten osuu keltaiseen? Toivottavasti ei. Ruskea kelpaa. Oletan näin. Että sillä tavalla. Käsi nousee pystyyn Murphyltä. 5. Näinkö onnen kantamoiseen ratkesi? 6. Aika lähellä nimittäin on näin. Hän oli semmoisella lievällä väärän puolen leikkuulla pelaamassa ruskeaa keskelle. Nyt on käymässä niin, että täällä pelaa finaalissa vastakkain walesiläinen ja englantilainen. Nyt näyttää vahvasti siltä. Nyt on ihan maapallon paras päälleveto ollut kyllä Murphyltä. 19. Eikä siinä ole kiirettä. Tästä tykkään, vaikka hän noin näennäisen laiskasti liikkuu, niin hän lähtee liikkumaan jo silloin, kun tuomari menee hakemaan palloa. Katsokaa nytkin, Murphy on siellä asemissa pallon takana linjassa. 25. Ja nyt lähtee vasta kello käyntiin. Ai. 1 minute remaining. Ei pidä ohi lyödä. Sean Murphy. No okei, hän pelasi varovasti. Hän pelasi sillä ajatuksella, että ei nuo mustan lähellä olevat punaiset jäisi ainakaan Allenille. Sinne jää taakse. Ei riitä enää aika Allenille. Pitää antaa ajan mennä vaan. Loppuun saakka käyttää aika. $20. 20 sekuntia tarkoitan. Kuinka lähelle tulee? Kuinka lähelle tulee? Hän ei saa lyödä ennen kuin ei ehdi millään. 7, 6, 8. 4, 9. Match. Ei siinä mikään auta. 10 sekkaa lisää, niin se olisi voinut olla siinä ja siinä. Se olisi ollut todella lähellä. Kyllä siinä toki hyvää tuuria kävi Murphyllä. Äärettömän hyvää tuuria. Se yksi lyönti, mitä hän keskelle yritti. Kuinka ollakaan haakista pomppaa suoraan kulmaan. Eli Mark Williams, hän saa vastustajakseen pian alkavaan finaaliin Englannin Murphy. Niin se on ihan helpolla irronnut Murphylle Hyvät finaalipaikka. herrat, Mark Williams ja Ei missään nimessä. Sitten ratkaistaan, kuka on Kulttuuritalon Super Zoom Out kukku vuosimallia 2025. Nyt mä menen takaisin kaikki puheeni näistä kaverikuvista, mitä tuossa aikaisemmin pääsin, että kaikki te siellä, jotka häiritsette Sean Murphyn keskittymistä finaaliin, sehän nyt on helppoa kuin heidän teko, niin olkaa hyvä vaan. Onko peräti niin, että Erkkilän Sami tuomaroi finaali? Siltä näyttää, kyllä. Ihan tarkkaa tietoahan ei ole, eikä tietysti meikäläinen kuvaan selostaa täällä, niin pidä ollakaan, mutta en tiedä minkälainen tuo ykköspalkinto on, mutta tiedän kyllä, että ykköspalkinto on. Osaa siitä sen kummemmin sanoa, mutta senpä takia nämä semifinaalitkin ovat olleet jo pikkusen vakavampaa pelaamista. Ja nyt siihen ykköspalkintoon on kiinnitys 2 pelaajalla. Niin kuin jossain vaiheessa totesinkin, kaiken kaikkiaan koko palkintopotti. Nämä
kaverit ei nimittäin ihan ilmatteeksi tänne Suomeen saakka tule pitkäksi viikonlopuksi, niin sehän on 2500 euroa. Näin ovat järjestäjät ilmoittaneet. Aika kova juttu nimittäin tässä shootoutissakin mukana. Sentään maailmanlistan 1, 2 ja 3. Trump, Kyren Wilson ja Mark Williams, ja sitten siellä on muutama muukin top 10 pelaaja. Sitten muistutus tietysti heille, joilla ei ole lippua huomiselle tai sunnuntaille, niin kivastihan niitä lippuja on myyty, mutta siellä on paikkoja vielä ihan mukavasti kyllä jäljellä, eli mahdollisuus on vielä lunastaa lippu. Lippu.fi. Varmasti oikea osoite, että jos haluatte mielette vielä katsomaan. Nimittäin sitten on jo totisempi kilpailu kyseessä, kun on pelkkiä pro-miehiä mukana lauantailta sunnuntailta. Ja nuo otteluthan pelataan, tietysti mukana on vain 8 pelaajaa, eli kaikki 4 neljännesvälierää pelataan lauantaina, ja ensimmäinen alkaa kello 12, seuraava kello 15, sitten kello 18 ja viimeinen puolivälierä alkaa kello 21. Ja se on hieno päivä tuo lauantai, koska todennäköisesti nuo ottelut tulevat kestämään kutakuinkin noin 2 tuntia. Niihin jää ehkä se noin tunti sitten aina ottelun jälkeen ja seuraava ottelun aikaa. Tämä on puhdas arvio. Se voi olla, että jää 1,5 tuntia tai jää vain puoli tuntia. Se pitäisi jäädä aika kivasti. Ja ymmärtääkseni on aika suhtivaa aurinkoista ilmaa luvattu pääkaupunkiseudulle. Enimmäkseen aurinkoista ainakin iltapäivälle tällä hetkellä. Tämä on hieno tapahtuma, kun tämä pystyy sitten noilla tauoilla käydä ulkona. Ja sitten mitä tulee sunnuntaihin, niin silloin on vuorossa semifinaalit ja finaalit. Ensimmäinen semifinaali alkaa sunnuntaina kello 12, seuraava kello 15 ja finaali, joka on sitten paras 11 systeemillä. Semifinaalit muuten paras 9. Niin finaali siis paras 11, se on sunnuntaina vuorossa kello 19 ja arvioitu loppuaika noin 22. Ja taas vedän hatusta, se on noin. Hyvät naiset ja herrat, arvon juhlakansa, Super Shootout on saapumassa jäätävän thrilleritunnelmaisiin finaalihetkiinsä. Hyvät naiset ja herrat, on aika kutsua lauteille tanakan taistelun tähänastiset voittajat ja vain toinen heistä poistuu vihreän veron ääreltä ykkösenä. Hyvät naiset ja herrat, toivottakaa äänekkäästi ja lämpimästi tervetulleeksi Super Shootout-finaaliin Mark Williams ja Sean Murphy. Sitten seuraavien reippaan 10 minuutin aikana. 10 minuuttia tuo Shootout-finaalikin, sekin kestää. Mutta miehet tulossa areenalle. Nyt ratkaistaan, kuka on Shootout-pumppu vuosimallia 2025 Helsingissä ja Suomessa. Ei täällä minun tietääkseni vastaavallista shootout-kisaa nimittäin loppuvuodesta 2025 enää pelata. Ja jos pelataan, niin ei muuta kuin mukava yllätys silloin. Sami Erkkilä tuomaroi tätä finaalia. Areenalle tuli ensimmäisenä Wellesley Williams ja sitten Sean Murphy. Sitten taas teikkaus. Ensin teikkaus.
ottaa voiton teikkauksesta. Kumpi aloittaa? Mark Williams to break. Murphy haluaa Williamsin aloittaa. Tämähän tässä shootoutissa on just niin mukavaa. Monihan on aina miettinyt ja psyykkaillut, että no eikö finaali voisi olla vaikka sitten paras kolmesta? Ei voi, se on tää homman nimi. Se on yhdestä poikki ja se on 10 minuutista. Kaikki kiinni. Oi. Sieltä saattoi tulla pelastus. Tuo lähti nimittäin aivan liian lujaa. Kyllä sinne paikka jää. Tule kyllä pussittamaan väripalloa. One. Kannattaa aika nopeaa mennä tyrkkäsemään sitä mustaa. Törkkää. Mark Williams, 1. No nyt valkoista voi pelata esimerkiksi tuonne vihreän kulman edustalle. Tarkoitus on piilottaa tuo punainen tuolla aloituspuoliskolla sivussa, koska siitä olisi niin helppoa sitten vastustajan pelata safety. Ja nyt se pallo ei kyllä piiloon ole jäämässä, riippuen tuosta osumasta. Kyllä se taitaa vaan jäädä. Ei kyllä se jää näkyviin. Nyt on Murphy helppo pelata safetynsä. Ja nyt niin kuin mainitsin, tässä on kyllä panosta. Ei samaan tyyliin kuin pääturnauksessa lauantaina sunnuntaina, mutta minä kyllä tiedän, että palkinto on voittajalle. Ja katsokaa nyt näitä herroja, kun he ovat lyöntiasennossa. Kyllä he pelaavat ihan satalasissa. Upea lyönti, aivan mahtava nosto. Nyt pelataan voitosta ja ihan todella kummallekin se kelpaa. Maistuu. Ja mutkikas tuo tilanne. Siinä on pinkki ja musta todella hankalasti vierekkäin. Ei voi pelata niille, ellei jotain hemohyvää osumaa lähde pelaamaan. 8. Tämä tekee tästä tilanteesta just tuo pinkin ja mustan sijainti vierekkäin. Se tekee tästä vielä hyvin, hyvin vaikean. Taas vaan pelattava päälleveto sinisellä. 19. Oli pakko lyödä vähän reilummin palloa. Oli sen verran vähän leikkuuta. Pelastaako? Oho. Moni varmaan muistaa, millä tavoin Murphy voitti semifinaalissaan Allen. Yritti silloin keskelle varapussiin kulmaan, meni pallo. Olikohan nyt jopa niin, että Murphy ei sitten saanut mitään mahdollisuutta? Itsosti pelattu tuokin. Ei ollut ehkä helpoin pallo pöydällä tuo. Siinä olisi ollut ehkä oikeaan keskipussiin helpompi, mutta hän pääsi pois punaisista, eli ei ottanut tavallaan riskiä. Hän oli varaa silloin pelata vähän hankalampaa palloa. 5,5 minuuttia jäljellä. Armottoman hyvä ristilyönti Williamsilta. Okei, vähän liian lähelle sinistä.
Ja siinä on pallo kulmaan auki. Mutta miten päälleveto tulee? Siitä tulee nimittäin reipas osuma viereiseen punaiseen. Katsopas, ei lähde riskeeraamaan. Voi olla, että se välipallo 10 seconds keskimmäinen shot ei ollut clock now edes, in operation. edes auki. Mark Williams, 41. Pelaappa tuolta sitten safety. Aika paha tilanne. Ei tarvitse, kun pussitat pallon ja olet vielä pinkillä. Huhhuja. 1. Aivan älytön lyönti. On nää kovia poikia. Aivan mieletön ensimmäinen punainen Murphyltä. 8. Siis se oli tuo ensimmäinen punainen tähän lyöntivuoroon. Aivan uskomaton lyönti. 14. Kyllä se muuten ihan puskista tuli Williamsille. Voitte olla varmoja siitä. Aika riittää ihan oikein. Murphylle ei ole mitään kiirettä. Jos hän ei vaan nyt palloa lyö ohi ja päällevedot toimivat, niin hänelle tämä aika riittää. 21. Siellähän ei nyt ole enää kuin 2 tosi helppoa punaista. Koska kyllähän nuo vallinvieräiset pallot on aina määriteltävä vaikeammiksi palloiksi. Se on siellä tuo lähempänä vallia oleva punainen. Toki se on ehkä 2 senttiä vallista irti, kenties. Olikohan yritys? Minä nimittäin luulen, että hän yritti siinä irrottaa. Ottaa hipaisua siihen hankalampaan palloon. Haluaako riskeerata ja ottaa nyt osumaa siihen? Se on meinaa iso riski, 31. koska silloin väripallo ei ole enää selvä. Ei sitä voi nyt ottaa sitä riskiä, ei millään. Mutta hän pääsee kyllä lähelle tuota punaista. Ja hänhän voi tehdä vaikka snookerin. No tässä ei kyllä mitään snookereita enää tehdä. Vai tehdään? Ei kyllä se on jänistämistä, jos tästä snookereita tehdään. On se. Totta kai hän hyökkää. Näin hävisi, siihen palloa hävisi. 39. Yksinkertaisesti tuossa tulee tappio Murphylle. Hän olisi voinut pelata tuon safetynä, eli pelata siitä snookerin vastustajalle. Hän olisi todella ihan yhtä hyvin voinut valita sen ratkaisun. Siinä olisi ollut aika varma snookeri tulossa. Eight. 10. Mutta kyllä tässä tavallaan Murphyhän pelasi ihan oikeassa hengessä. 13. Siinä hengessä, missä tätä turnausta, näitä otteluita on pelattu alusta alkaen lähes koko ajan. Jos on ollut pienikin mahdollisuus hyökätä, on hyökätty. 17. Ja siinä tietyn sanattoman herrasmiessäännön mukaisesti Murphy halusi pelata. 22. Ja mestarihan meillä on tiedossa. Se miten käy sitten lauantaina ja sunnuntaina, kun tämä varsinainen ammattilaisturnaus alkaa. Toki tämäkin ammattilaisia täynnä. Mutta tulee olemaan sitten ihan selkeä. Oi, mikä upea päälleveto. Kauniisti siinä mustan päälle ja pientä leikittelyä loppuun. Ei kaukaa haettuakaan. Mark Williams, 28 pistettä. Aika tiukka finaali. Todella tiukka. Se jäi lopulta se minuutti yhteen palloon. Murphy löi sitten lopulta hyvin, kun hän eteni lyöntivuorossa. Yhden ratkaisevan pallon oli sillä sikari. Turnauksen voittaja Johon hän hyökkäsi, se jäi luukulle ja siitä Mark Williams. En tiedä, hukiteita tästä kisasta vielä sen kummemmin, mutta mestaruuden hän joka tapauksessa ottaa ja sulta alkoi käydä pikku pysti. Olikohan vielä jopa Jussi Tyrkkä siellä. Toinen järjestäjä puolen päälliköistä siellä ojentamassa. Kyllä vaan.
Että semmoset bileet ja semmonen kisa. Eli STVlle sieltä paikan päälle katsojille tätä Etelä-Savosta Matti Kauppinen. Kiitoksia seurastanne, kiitoksia tällä kertaa. Ja Hyvät naiset ja herrat, tämän ottelut päivän jatkuvat finaaliottelun mainittuakin sitten lauantai puolella aloitellaan otteluita kello 12, sunnuntaina samoin kello 12 ja sunnuntaina finaali sitten lopuksi kello 19. Eipä se kummempaa kuin mukavaa illan jatkoa kaikille. Joten rakkaat ihmiset, loistavaa illanjatkoa. Tavataan taas huomenna kello 12 alkaen. Turvallista kotimatkaa ja huomiseen.